Tervetuloa mukaan metsäiseen luontovisaan. Minä olen luonto-ohjaaja Olli Järvenkylä ja oikeat vastaukset löydät videon lopusta. Tällä kertaa olen Linnansaaren kansallispuistossa, joka on saimaannorpan toinen niin sanottu kotipuisto. Täällä saatiin viime vuonna 40 000 käyntikertaa, mutta paljonko kaikki Suomen 40 kansallispuistoa keräsivät käyntikertoja viime vuonna? Koivussa esiintyy toisinaan tällaisia muhkuraisia kohtia ja niistä voidaan valmistaa kulhoja tai kuksia. Mutta onko kyseessä koivun pahka vai koivun kääpä? Melkoisia kivenmurikoita löytyy Itä-Suomesta ja voi vaan kuvitella, mikä työ näiden laittamisessa on ollut mies- ja hevospeleillä aikoinaan. Mutta mitä nämä ovat? Keltaista kultaa, kesän ensimmäiset sienet, vähän niin kuin trumpetti, kantarelli, mutta mikä on tämän toinen suomenkielinen nimi? Marjastaminen on mukavaa luontoliikuntaa ja samalla saa kerättyä C-vitamiinia, sillä kotimaiset marjathan ovat hyviä C-vitamiinilähteitä. Niin nämä mustikat, metsämansikat, puolukat kuin lakatkin. Mutta missä näistä on eniten C-vitamiinia ja missä vähiten? Ja lisää kysymyksiä jälleen ensi viikolla.